Se on Pasi tässä terve. Reetassa Bisa. Moi se on Pasi tässä terve. Reetassa Bisa. Moi se on Pasi tässä terve. Reetassa Bisa. Moi se on Pasi tässä terve. Se on Pasi tässä. Moi se on Pasi tässä terve. Se on Pasi tässä. Moi se on Pasi tässä Hei, voisitteko soittaa Paranoidi? Kiitti, moi. Ei voi soittaa Paranoidi, saatana. Sanotaan, että Myrskynoja mä voisin soittaa nyt tähän kunnossa. Soitetaanko Sukkuroa? Tai toi Myrskynon Maija? Vedetäänkö Myrskynon Maija nyt tähän kohtaan? Vedetään Myrskynon Maija. Vedä se pianosta. Meillä ei ole yhtään kuvaajaa täältä. Nyt katopas, nyt kuvaamaan, saatana. Ei tuu live-kuvaa, vittu, tuu kuvaamaan tänne livenä. No ei nää kun kamera, siis mikrofoni näkyy. Mä osaan vittu vetää vittu tälleen, ellei oo saatana liveä. Missä se on se toinen kuvaaja? Ei missään. No tule nyt vittu tänne saatana, kun mä kännis kerran soitan. Kun täällä kerran kuulemma omistaja kattelee vittu, niin tuu kattelee vittu, että saatana tasot on kohdallaan. No tule nyt Herran Jumala kameran kanssa. Mistä me saadaan kamera? Mistä me saadaan kamera tänne kuvaan? Se on Pasi tässä terve. Otetaan nyt vittu kunnolla kännissä tää saatana suitto. Se on Pasi tässä terve. Se on Pasi tässä terve. Nyt mä vedän vittu ihan tosissani tän Myrskyloman pienessä kännissä. Pullo viinaa on vedetty ja mun mielestä tää on ihan ok juttu. Mutta kuka hoitaa vittu kuvat ja kuka hoitaa äänet? Kädet loppuu kesken mulla. Mutta nyt mä sanon vittu ihan oikeesti kännissä saatana Myrskylomaa ja sen mä tiedän tasan rakkaan, että mä sen homma osaa. Antaaks mennä?
Meneekö videostriimiin, meneekö äänistriimiin? Hyvä homma. Niin, tässä oli yksi esitys siitä, että miten mä voin osata soittaa pianoa. En mä hirveän hyvin osaa soittaa pianoa, mutta jotain mä vedän. Se on Pasi tässä terve. Ja näin poispäin.